sosketti ja Larin massin paju. Me siellä on tuo 59 Ankkurilahti. Sitä kes ei. The original Aux 1000. Yeah. It has a Series 1 doors. The bottom feels good. Yeah. Then the last one, we won in the 2935. It's quite rare. Yeah. Why not Gen 2? Yeah, we have no time to just fun run. It's going to stop immediately. Yes, it is 54. Tunnette kuitenkin näyttelijät. Onko se eri uusi? Tää? Ei, kun sillä on Kakarasin kanssa. Niin. Oh. Kaksikin vai yksi? No ainakin yksi sen kanssa. Tokios. Mä en tiedä, se on nussinut muitakin ristiä. Niin, en tiedä, miten Tokiossa. Niin, no siellähän voi olla eri asia. On sitä aika kymmenen. Mutta se on niinku asiaa, että näistä kukaan silleen laske. Mikä? Näytteliksen mukaan on? No on. Et sä tiennyt mukaan? En. Se on vaan muuta vaan. Mukaan joku muu. Joku muu mukaan. Väärä suunta. Toinen suunta. Tuonne. Etkö jos saa siksi hättiä tiktokkaassa? What is this street number? One. Okay, is the yard number? No. Parking also. Yeah. That's it.